Tänään tehdään lakkajäätelötorttu. Mulla täällä 4 kananmunaa, lisätään joukkoon sokerit. Ja sitten lähdetään vaahdottamaan. Käyttäkää tähän aikaa, tulee oikein paksu, hyvä kuohkea vaahto. Nyt on paksu, komea vaahto. Tästä on kiva lähteä eteenpäin. Ja nyt lisätään joukkoon sitten jauhot ja leivinjauhe. Mulla on täällä 2 jauhoa, on perunajauhoa. Sitten vehnäjauho ja leivinjauhe. Voi laittaa siivillä läpi tai ei. Hyvin harvoinnassa jauhossa mitään paakkuja on, mutta se on sen varmuuden maksimointia. Sekoitetaan nuolijalla kevyesti nämä jauhot tänne vaahdotetun kananmunan ja sokerin joukkoon. Ei tule liikaa sitkoa, tulee todella kuohkea hyvä taikina. Levitetään sitten leivin paperi tähän uunipellin tai pannun, kumpa nyt haluatte käyttää, pohjalle. Ja tämän jälkeen sitten tämä vähän niin kuin kääretorttu pohja, niin tasaiseksi levyksi. Nyt laitetaan uuniin. Se on semmoinen 225 astetta ja 5 minuuttia, niin sen jälkeen tämä pohja on valmis. Tämä pohja mä kumosin nyt tällaiselle sokeroidulle leivinpaperikaistaleelle ja nyt sitten laitetaan tähän pinnalle lakkahillo. Sellainen ohut kerros ihan kauttaaltaan, niin saadaan hyvä makeus ja samalla kostutetaan vähän tätä. Lakkahillon jälkeen sitten laitetaan jäätelöviipaleita. Tästä ihan suoraan paketista vaan. Mutta nyt rullataan sitten tämä meidän koko hieno komeus. Nyt kun rulla on tehty, tämän jälkeen voitte laittaa sen heti pakkaseen, tai jos tää lähdetään välittömästi nauttimaan, niin ei muuta kuin sitten vaan paloiksi. Mä leikkaan siitä vähän tämmöisen niin kuin leivospalan näköisiä, eli tuonne reilusti vinoon aina joka toinen vilto, niin saadaan tuonne kivan näköinen kolmio tuohon lautaselle. Siitä on sitten mukava lähteä sitä nautiskelemaan herkullisen teen kanssa. Laitetaan tosta vielä teet lisäkkeeksi tähän lakkajäätelötorttuun. Huomenna taas mä pääsen leipomaan. Me tehdään silloin suklaakinuski kakkuja ja nyt pistetään teepussit tonne maustumaan ja saadaan loistavan makuinen tee. Nähdään huomenna, moikka! Continued.